Hyvää huomenta kaikille ja lämpimästi tervetuloa tähän tilaisuuteen niin teille, jotka olette täällä paikan päällä, kun myös teille, jotka seuraatte tilaisuutta verkon välityksellä. Olen Hanne Kalmari ja toimin LAPE-hankkeen hankepäällikkönä. Ja minulle kun tarjottiin mahdollisuutta avata tämä työpaja tänä aamuna, niin mihin sinällään mielelläni ja ilolla tartuin, niin sitten minulle sanottiin, että voisitko siinä avauspuheenvuorossasi maalata sellaisen ison kuvan siitä, että mihin tämä työpaja ja työpajaprosessi liittyy, ja voisitko kertoa sen tavoitteet, ja voisitko sitten myös kertoa LAPE-hankkeen ajankohtaiskuulumiset. Sinulla on aikaa 5 minuuttia, ja 5 minuuttia kysymyksille. Teen parhaani. Olen varannut 2 kuvaa tähän esitykseeni, jotka toivottavasti puhuvat puolestaan ja helpottavat minua tehtävässäni. Joko. No niin. Hyvä. Mutta lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma rakentuu 2 suuresta muutoskokonaisuudesta. Toinen koskee toimintakulttuuria. Toimintakulttuurin muutosta kohti lapsen oikeuksia ja tietoperusteisuutta vahvistavaa toimintakulttuuria. Ja toinen iso, lavea muutoskokonaisuus liittyy palveluihin, lasten, nuorten ja perheiden palveluihin. Ja tämä ensimmäinen kuva, siinä on puutteita, pieniä epätäsmällisyyksiä, mutta se kuitenkin hahmottaa toivon mukaan sitä lapsiperhepalveluiden kokonaisuutta. Palvelujärjestelmän kaikilta tasoilta. Tässä palvelujärjestelmän muutoksessa on, voisi sanoa, 2 semmoista ihan perimmäistä tavoitetta. Pyrimme vahvistamaan kaikkien lasten, nuorten ja perheiden palveluiden asiakaslähtöistä integraatiota. Toinen tavoite on sitten, että pyrimme siirtämään painopistettä korjaavista palveluista varhaiseen tukeen ja ennaltaehkäisevään tukeen. Tässä ensimmäisessä kuvassa, voi olla, että sinne ei nyt kaikki tekstit näy, mutta täällä sisimmällä kehällä siellä on matalan kynnyksen palvelut, tässä perhekeskustoimintamalli ja sitten toisaalta varhaiskasvatus, koulu, oppilaitos lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena. Eli matalan kynnyksen lasten ja perheiden palvelut. Seuraavalla kehällä löytyy erityistason palvelut ja ylimmällä uloimmalla kehällä sitten vaativat palvelut. Vaativimman tason palvelut. Kun puhumme integraation, asiakaslähtöisen integraation parantamisesta ja lisäämisestä, puhumme integraatiosta hyvin moniulotteisesti. Tänään tässä työpajassa meidän teemana on monitoimijainen arviointi, eli integraatio monitoimijaisessa arvioinnissa, miten se toteutetaan. Mutta sen lisäksi integraatiota pyritään tämän muutosohjelman aikana viemään eteenpäin horisontaalisesti, eli integroimaan nykyistä paremmin yhteen kaikki ne palvelut, jotka ovat palvelujärjestelmässä samalla, ikään kuin samalla tasolla. Ja toisaalta vertikaalisesti, eli tuomaan sieltä erityispalveluiden tuen perustason tueksi nykyistä paljon, paljon vahvemmin. Eli tämä on nyt ehkä se kokonaiskuva, mihin tämän päivän työpaja ja se työpajaprosessi, johon tämä päivä liittyy, niin se kokonaiskuva ja sen perimmäiset tavoitteet. Ja nyt sitten siirryn tässä lyhyessä esityksessäni jo sinne ajankohtaisten asioiden puolelle. Ajankohtaisista asioista isoimpana ja päällimmäisenä on se, että lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman valtionavustusten haku on käynnistynyt eilen ja jatkuu marraskuun 4. päivään saakka. Päätökset valtionavustuksista tehdään tämän vuoden puolella siten, että sitten maakunnissa tehtävä muutostyö pääsee käyntiin ensi vuoden alusta ja jatkuu siitä vuoden 2018 loppuun. Lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman tämän ison lavean sisällön olemme näiden valtionavustushakemusten näkökulmasta paketoineet 4 kehittämiskokonaisuudeksi, jotka 4 kehittämiskokonaisuutta näkyvät nyt tässä dialla.
Niistä yksi ja ensimmäinen koskee nimenomaan tätä toimintakulttuurin muutosta. Ja sitten kolme muuta kehittämiskokonaisuutta koskee palveluita. Kaksi niistä matalan kynnyksen palveluiden verkostointia, eli perhekeskustoimintamalli sekä varhaiskasvatus, koulu, oppilaitos, lapsen, nuoren hyvinvoinnin tukena. Ja kolmas palveluihin liittyvä kehittämiskokonaisuus on sitten erityis- ja vaativimman tason palveluiden kehittämisen kokonaisuus. Valtionavustusten haku toimii siten, tai hakukriteerit on kirjoitettu siten, että näistä neljästä kehittämiskokonaisuudesta täytyy valita ainakin yksi kokonaisuudessaan. Voi valita useammankin, voi valita vaikka kaikki neljä. Hankehakemukset tehdään maakuntatasoisesti siten, että hakemuksessa on mukana maakunnan kaikki tai lähes kaikki kunnat, mutta se ei vielä riitä. Keskeinen hakukriteeri on monitoimijaisuus, eli jokaisessa hankehakemuksessa täytyy olla mukana myös järjestökentän, seurakuntien, yrityksien toimijoita. Sen lisäksi vielä sekään ei riitä, yksi olennainen kriteeri, hakukriteeri on, että lapset, nuoret ja perheet on mukana kehittämistyössä ja siitä on oma suunnitelmansa. LAPE-hankkeen hankesuunnitelmassa, jota varmasti olette kaikki silmäilleet, siinä ei ole konkretiaa toimeenpanosta. Se, miten LAPE-hankkeen toimeenpanosuunnitelma syntyy, niin se syntyy niissä projektisuunnitelmissa, projektiryhmissä, joista monet teistä on olleet osallisena, jossa on tietyn teeman osalta kirjoitettu toimintasuunnitelmaa, toimeenpanosuunnitelmaa. Ja osaltaan me kirjoitamme sitä toimeenpanosuunnitelmaa ja täsmennämme sitä tässä työpajassa ja tässä työpajaprosessissa, mikä nyt syksyn aikana jatkuu. Kaikkiin näihin neljään kehittämiskokonaisuuteen liittyen tulee syksyn aikana olemaan käynnissä jonkinlainen työpajaprosessi, jossa vielä tarkennetaan niitä toimintamalleja ja palvelumallinnoksia, joita sitten viedään käytäntöön, toteutetaan sen maakunnallisen muutostyön osana ensi vuoden alusta alkaen. Jos sitten vielä ihan lopuksi lyhyesti palaan tähän päivään. Eli nyt kävi ilmi, että nyt täällä me osaltamme teemme sitä toimeenpanosuunnitelmaa. Ja varmasti kävi myös ilmi, että tässä on kysymys todella, todella isosta muutostyöstä. Joku on jossain, en muista missä yhteydessä, käyttänyt tästä palveluita koskevasta muutoksesta ilmausta, että tässä teemme kokonaisarkkitehtuurin muutosta lasten, nuorten ja perheiden palveluihin, ja minusta se kuvaa hyvin tätä. Täytyy sanoa myös, että kun olemme me vastuuhenkilöt niin THL:ssä kuin ministeriössäkin valmistelleet tätä työpajaprosessia, niin se on, olemme ikään kuin tunteneet sen luissamme. Se on ravistellut meitä tämä muutoksen suuri koko. Ehkä myös tämä lähtökohta, että nyt todella, todella pyritään tekemään yhdessä. Meitä on täällä salissa toimijoita, jotka katsovat asiaa hyvin eri näkökulmista. On kokemusasiantuntijoita, on ammattilaisia, on järjestöjen edustajia, on eri professioita. Meillä on hiukan erilaiset näkökulmat, hiukan eri tapa hahmottaa, hiukan erilaista terminologiaa käytössä. Jotta se muutos, mitä me tavoittelemme, onnistuu, niin me varmasti joudumme tänään ja jatkossa pistämään itsemme likoon ja hakemaan sitä aitoa, vilpitöntä halua kuulla, kuunnella ja ymmärtää toistemme näkökulmia, koska vain sitä kautta voi syntyä se uusi monitoimijainen palvelumallinnos, joka sitten asiakkaan suuntaan näkyy vaikuttavana ja ehyenä asiakastyönä. Näillä sanoilla toivotan kaikille oikein onnistunutta ja antoisaa työpajapäivää.